Tervehdys. Nyt oli ihan pakko tulla tänne Helsingin silakkamarkkinoille ihan siitäkin syystä, että eihän sitä näinä aikoina ikinä tiedä, milloin silakkamarkkinat loppuvat. Nimittäin nyt EU-komissio uhkaa kieltää silakan pyynnin Itämerellä ja siinä se on tietysti pohtimisen paikka niin Suomella kuin tietysti muillakin Itämeren mailla. No mikä ei tässä maailmassa ole tietysti ikuista. Nyt tuntuu siltä, että silakkamarkkinat ovat Helsingissä olleet aina, mutta näinhän asia ei suinkaan ole, sillä hattujen sodan jälkeen 1743 Turun rauhansopimuksessa Pyhtää jaettiin kahtia ja Kymijoen läntisestä haarasta tuli Suomen rajajoki. Ja tästä syystä Ruotsin kuningas Fredrik ensimmäinen määräsi silakkamarkkinat siirrettäväksi Pyhtään markkinamäeltä tänne Helsinkiin, koska oli vähän selvää, että ei sitä rajajokea pitkin enää ollut kalastajilla asiaa markkinoille seilata samaan tapaan kuin ennen. Et saa nähdä sitten, kuinka kauan nämä silakkamarkkinat vielä jatkuvat, mutta Turun rauhasta tuli mieleen tietysti Turku, joka sekin aikoo palata menneisyyteen ja palauttaa ratikat, joista se vuonna 1972 luopui. Nyt on jo suunnittelun aloittamisesta päätetty tai jotakin sinne päin, mutta tietysti se jännittävin momentti tulee siinä kohtaa, kun Turku päättää, tilaako se vaunut sieltä funikulaaritehtaalta. Jonkinmoinen hattujen sota kytee Ruotsissa nytkin, kun rikollisjengit ottavat mittaa toisistaan ja sivullisetkin saavat siipeensä, mutta jollain tavalla nostalgiselta tuntuvat ne ajat, kun Ruotsin rikollisjengeissä pyörivät lähinnä suomalaiset. Mutta viikon kummajaisiin ja kummallisiin uutisiin kuuluu se, että vielä viikonloppuna keskusrikospoliisi ei ollut kuullutkaan ruotsalaisjengien rantautumisesta Suomeen, kunnes Helsingin Sanomat teki jutun siitä, että kyllä Dödspatrullen täältä jo jalansijaa hakee ja kas kummaa. Sen jälkeen KRP ilmoittikin torjuneensa ruotsalaisjengin rantautumisen, siis sen sama, josta se ei pari päivää aikaisemmin ollut kuullut vielä yhtään mitään. Taitavaa poliisityötä epäilemättä. No toinen kummajainen tulee sitten Amerikasta, joka on vähän niin kuin Viivin biisissä. Mä oon sekasin niin kuin USA. Nimittäin kun edustajahuoneen puhemies republikaani sai kenkään, niin asialla olivat demokraatit ja muutama republikaanien änkyrä. Tuntuu tietysti siinä mielessä hullulta, että sama herra teki hetkeä aikaisemmin demokraattien kanssa diilin liittovaltion budjetista, mutta mikä siinä, saa sitä maailmassa ihmetellä kummallisempiakin asioita. Onneksi meillä täällä Suomessa on se tää rauha maassa ja ihmisillä hyvä tahto tai ainakin jonkinlainen vakaus. Kokoomus porskuttaa tuoreimman kannatuskyselyn kärjessä. Ja hallitusvastuu näyttää purevan nyt lähinnä perussuomalaisiin, mikä tietysti antaa odottaa mielenkiintoisia aikoja, varsinkin kun jostain kumman syystä perussuomalaiset ja ammattiyhdistysliike ovat päätyneet viime aikoina nokittelemaan toisiaan. Ehkä kumpikin katsoo jotakin tästä nokittelusta hyötyvänsä. No varsin maltillisia ovat tietysti olleet AY-liikkeen tähän astiset voimannäytöt, mutta yleislakosta puhutaan oikeastaan Helsingin yliopistolla, jossa opiskelijat lakkoilevat vähän muista syistä, mutta semmoisen vinkin voisi tietysti vanhana opiskelijana sinne yliopistolle antaa, että ennen kuin ryhtyy yleislakkoon, niin teho on paljon suurempi, jos menee sitä ennen töihin.